Moi YouTube. Nyt pelataan taas Growtopiaa. Kyllä Growtopiaa. Mene maahan Growtopia. No, nyt vähän näitä tämmöstä hienoa lasia. Vähän hieno aloitus kyllä on tällä. Aika hieno. En osaisi tehdä näin hienoa. Tai no osaisin ehkä. Mulla on ainakin Firex-päitä. Mulla on näitä. Mutta ei valitettavasti näitä. Mutta mä voisin tehdä muuta, mutta ei näitä. Teitä naurataan, kun mennään teen näin. Ovesta mennään. Ja sitten nettikaat. Mitä just äsken kävi? Oh my god, please. No, mä haluan meidän pelaa, please. Lol. Word for BL. Do it great. Kakkapilua. Toi ei tiedä mitä se tarkoittaa. Mä tiedän tässä tilanteessa. Mä otan tämmösen, mikä toimis yhtä kuin keiluhanska. Se töni yhtä paljon. Tiedät kai sen nuijan. Sen mitä noi vanhanaikaiset tyypit käytti esihistoriaan. Missä oli dinot ja noin luolamiehet käytti semmoista nuijaa, niin mulla on semmonen. 10 venusta palkinnoksi. Miksei vaikka saman tien 100? Jos mä voitan tässä, niin mitä sanot sitten? Mä menen pois täältä. Muistaakseni sen Tama paikkamaan? Niin. Miksi sä oot laittanut sinne Astalemi? My class! Miksi ei tuohon voi laittaa ovea? Ai niin. Ei laita ovitekniikoita. Kauheesti. Miksi? Kauhea viekääni. Oota, mä katson te. Saat katsoa minun. Ette saa katsoa minun luokaa. Ok. Nyt mä vois mennä takas Groviin. Nyt näytti meni joten. Joo. Suomi. Tässä jaksossa ei ole mitään ideaa, mutta moikka!